Sovi, tunta armastusta, kun tässä tänäisen oli. Rovi kannattaa, ei saa sovi, tunta armastusta, kun tässä tänäisen oli. Rovi kannattaa, ei saa Very good! Glory Koskikon! Voisiko piuntaan astus? Glory kannattaa, ei tarvitse glory, astus. Tässä tänäisen oli, glory kannattaa, ei sovi. Ei sovi! Kumpaa vodkaan? Tässä tänäisen oli, Rovi kannattaa, ei tarvitse.